kohta pitäisi Seinäjokeen kohti lähteä. Kisafiilis alkaa nousta. Kyllä se siitä. Näin on. Lyhyt rykäsy edes, mutta katsotaan. Kyllä. Vielä ollaan kotinurkilla tässä Vesan Markilla. Ootellaan junan pokaa. Tahto tuli. Eikö se ole tuo minimalli? Tässä kaksi vanhaa pappalaista olevasta Liinanossa ja Tallinnaa. Eikä vielä ottaa Muistelemaan. pörrys. Tää Muruissa tuli ja päälle. Lähdettiin justiin Seinäjoelta. Kyllä. Kohti Helsinkiä. Ja VR:n pojat tarjosi tällaisen pippiloossin meikäläiselle, kun oli Suomi-päivän päällä. Katsotaan nyt miten homma etenee. Joo, se nähtäväksi jää. Pienen vinkin sulle annan. No niin. Hyvin hitaasti tämä liikki. Ja kun lähet kuvaamaan, niin seisovasta kuvasta hyvin hitaasti seisovaan kuvaan. Ja hyvin varovasti tätä liikki. Minä 30 vuotta harrastanut sitä. Se on hirveän näköistä, kun kahtoo joskus Katsotaan, kamera mennään tippuun. Vaan hyvä. Kuullaan kun saunassa. Jep. 63 ei ollut vielä näitä videokameroita täällä Suomessa, niin Heikkis Oku osti Venäjällä ja sitten kun filmasi, niin kaikki meni vilinänä. Ilkka sanoi, että niin, ei ole ainakaan selvänä kuvattu. Ollaan tässä vähän niinku paussilla. Meillä ei ole mitään kiirettä mihinkään. Ja peli alkaa 8. Tässä vähän otetaan naposteltavaa. Kuva näyttää. Tässä saavuttiin justiin tänne torille ja täällä on kova meno. Pistäkö final countdown? Final countdown. Yeah. This one's for you! Liukuu sinne ja Granlundin veto, mikä veto! Nyt pamataan Granlundin ranteet lukkoon ja Mikael Granlund iskee ensimmäisen maalissa tässä turnauksessa. Ja piste menee keskeltä ja T. Antti sinne! Ja sinne
Savinainen, hän spurttaa siitä keskeltä. Savinaisen syöttö lähtee siitä. Ja Pihlström tulee sieltä ja mikä laukaus aivan yläpeltiin. Ja Suomi voittaa tämän jatkoajalla tämän ottelun 3-2. Antti Pihlström on ratkaisija 93. No niin, tässä ollaan Morjesta pöytä. lähdössä kohti tuuria. Aikaa 5 minuuttia.